Tuli käyty kaupolla ja tällöstä. Aha, mitäs vittua, tää dinkkaa ihan reippaasti. Mikä... Kuka tää kaveri oikein on? Kuka hitto tää kaveri on? Mitä vittua? Ai, vittu mä kuolen tähän. Mitä vittua täällä tapahtuu? Mikä ase toi on? Siis... Itse hei, mä käyn ottaa yhden areenasoolon. Radattas siellä. Mikä tuo ase on? Siis onks se tää uusi fucking räjähdease vai joku? Eikö sillä oli GL? Joo. Se otti pienet fall damaget tohon ja... Se on hyvä, sä oot istunut siellä koko matsi siellä ylhäällä. Sillä ei mitään niinku movementtia, millä sä pääst alas sieltä. Ei mitään. Sit sä oot silleen... Voi vittu. Kun nää... Siis ne ei toimi ne fucking ilmaboostit, niin... Vittu, siinä kohtaa on niinku vähän... Mitä siinä kohtaa voi tehdä enää? Ei oikeastaan mitään muuta kuin olla Voldemageta ja edes turmiin.